Tämä video alkoi vähän eri tavalla. Mentiin vähän niinku porreisiin heti videon alussa, vaikka yleensä mennään videon lopussa. Mutta näinhän se on hyvä aloittaa. Nyt on tosiaan lauantai-ilta, niin otetaan rennosti ja kohta mennään tuota kahtomaan mestariliigan finaaliin ja sitten mennään vähän maata. En tiedä jaksaa, kun kahtoo ihan loppuun asti mestariliigan finaali. Melkoinen väsyy päällä. Voi olla, että mennään nukkumaan. Porukka miettii, että miksi mulla ei ole kokonaan aukita, niin en jaksanut kun yksinään tuli. Niin tän on ihan kätevä menettely yksinäänkin. Tässä on kaikki aika hienot ja selkänojat, niin ei jaksanut kokonaan avata. Laitetaan siitä päälle. Vihreä voisi olla tämän päivän väri. On niinku nurmikko. Laitetaan porret soimaan. No niin, no niin, no niin. Jaha, siellä valmistellaan pihakirppistä varten. Mersut on rivissä siinä, molemmat on myynnissä pyörien ohella. Hyvän pelkkää laatua, niin sanotusti. Kyltit pitäisi käydä vielä viemässä tuonne tien reunaan. Siinä on vähän tuuletinta, on jakkareja, on lamppua, on polkupyöriä, on vaatteita, on leluja, on kaiken moista. Tuli tässä tämmönen juttu mieleen, kun tässä lähdetään tuonne pihakirppishommia valmistelemaan siellä aika tunnin päästä. Että jos mä grillaisin sinne makkaraa tai jotain grilliherkkuja, jos mä olisin valmistellut tämmöistä varten, mutta mulla on ollut sen verran kiirettä, niin mä en ole kerennyt valmistella, mutta ne menis kuin kuumille kiville, voi luvata. Minä olen kerännyt erilaisia tämmöisiä kirppisjuttuja tässä, no, joutunut kiertämään, niin siellä menee kahvia, kaikki pullat ja kaikki makkarat aivan täydellisesti kaupaksi. Mutta nyt ei ole meikäläisillä, viime vuonna oli makkaranpaista, nyt ei ole. Tässä käy vielä rahaa nostamassa, että on sitä vaihtorahaa antaa. Mutta nykyään toimiva tapa, mobiilipay, sieltä vaan heittää rahaa. Pitäisi laittaa siitäkin semmoista isot kyltit tehdä. Mutta nähän voisi tehdä oikeasti, niin kuin, no on tehty tyylikkäästi, mutta voisi tehdä vielä niin kuin astetta paremmin, mutta sehän vie aikaa. Ja sitten onko se enää kannattavaa, jos silti tulee myyntiä. No, niin ja näin. Sitten on ruokatunnin aika, niin tämmönen setti. Toimii. Huhhuh, semmonen päivä. Kyllä hiki virtas niin sanotusti. Aivan loistava keli. Siitä odotetaan, että vielä ostajat mahdollisesti tulee hakemaan tuon pyörä. Ja tuo hyllykkö vissi on myyty. Nyt vaan otin, että ne tulee hakemaan. Mutta mikäs tässä röllötellessä tämmöisessä säässä? Piti saattaa tänään, mutta en mä enää usko noihin säätiedotuksiin. Eikä kannata teidänkään uskoa. Hei ne pidä paikkansa. Myyntipäivä takana. Nyt mennään sisälle ja katsomaan, kun Suomi voittaa. No, toivottaa ainakin. Pelkään pahinta. Kyllä mä uskon. No, en sano mitään. Äkkiä viili. Pitkästä aikaa on semmonen tilanne, että täällähän on jopa autossa kuuma. Mitä siellä on? 21 astetta. Oho, oho. Suomen pelin jälkilämmöt käyty ottamassa atrialle. Nyt ei oo kotia kohti. No ei oo ruuhkaa uimaranne. No, kai se on ite mentävä istuskelemaan tuohon. On tämä kylmä touhu. Ja sitten viikon ekalle reinille, niin voimaharjoittelut käyntiin niin sanotusti. Nyt mennään ja lujaa. Meikäläinen käyttää tosiaan nykyään pihkoa apuna. Jokainen paino, niin kuin huomasit, että tuossa kyllä, että 1,5 kiloa lisää per puoli. Eli 2,5 kiloa lisää edellisveikkoa. Sitten lähdetään vipaasarja tykittämään. Ukko on voimissaan niin kuin kuuluukin, mutta se on meikäläisellä lujaa. En ole painoja lisännyt edellisviikkoon, niin 11 pitää tulla vähintään lisää. Mennään progressiivisesti eteenpäin. On ihan tyytyväinen ollut tähän pystykunnaruksessa. Rupeaa pikkuhiljaa kulkemaan tuossa smitissäkin. Sitten vähän vipaareita. Tässä toimii sama systeemi. Mutta tässä en ole toki pystynyt niinku painoja kasvattamaan, vaan siinä on vaihtanut sitten aina tuota sarjan pittuutta. Ja sitten siitä lähdetään eka ojentajan liike tänne. Oli tosiaan tämmönen. Kappeita penkkiä tehtiin lisäksi, mutta sitä en kuvannut tuota videolle. Ei ollut mitään mairittelevaa meininkiä ja vähän pettymys siitä mieleen. Mutta tässä on ennätyspainot, tai ei ennätyspainot, mutta sarjapainoksi semmoset niinku ihan suhteellisen kovat. Oma paino on kumminkin miehellä aika kevyt niin sanotusti, niin tuossa on aika reilusti enemmän kuin oma paino. Että hyvin se näyttää kulkeva, ei mitään ongelma. Semmosta hölökkin jumppaa tällä kertaa ja muistakaa pitää lippu korkealla. Reeni. Näyttää kyllä niin synkälle, että kuinkahan tämän päivän aerobisille käy. Tohtiiko lähteä juoksemaan? Tai kävelemään tai pyöräilemään? Oikeassa oli. Kyllähän sieltä tuli vettä ja tulee oikein kunnolla. Tästä ei aika huonosti näkyy tästä kamerasta, mutta kuvataan tuonne tielle, niin huomaatte paremmin. Kyllä, sillä piskuttelee. Ja nyt on tullut niinku aika monena päivänä vettä. Ja sitten on vielä kaikille ukkona. Ja nyt oli sama juttu. Tulin tänne kotiin, niin salamoita tuli joka suunnasta. Nyt katsoin tässä Vataasen videon tässä autossa ja kohta mä lähden ryntämään tonne sisälle.
pitää olla vaan rohkea. Ei mistä sokerista olla saatana. Otetaan vaikka paita pois ja mennään sitten ilman paitaa, niin ei paita kastu. Vai miten se meni? Niinhän sitä lapsena tuli tehtyä. Mutta joo. Nyt kun istuskellaan tässä autossa, niin on hyvä sanoa tähän väliin. Tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta. Meikäläinen lähtee laittamaan tuonne ruokaa ja nähdäänpä sitten seuraavalla videolla. Ehkä vähän voi tulla pätkää vielä. Jätetäänkö seuraavalle videolle? Jätetään seuraavalle videolle. Joo, sen verran pakko mainita tästä kesäkuntoprojektista, niin meikäläinen pääsi vähän niin sanotusti sen minun tavoitepaino. Tuo viimeinen viikko dietistä niin meni vähän sen niin sanotusti penki alle. Meikäläiselle tuli pienimuotoinen flunssa siinä. Sain reenit tehtyä kyllä, että ei ollut semmoinen niinku, en mä tiedä oliko se sitten, ei se flunssa ollut, vaan ehkä se oli allergia enemmän. Ja nyt sain sitten allergialääkkeet, niin homma lähti taas rokkaamaan niin sanotusti eteenpäin. Mutta ruokavalio sitten meni sen verran sekaisin siinä tuoksinnassa, että niin, meni niin sanotusti tuo viikonloppuviikko. Mutta olihan siinä hässäkkää. Niin kuin huomasitte tällä videolta, oli kirpputorin hommia, laitettiin myyntiin tavaraa, oli kaikenlaista. Niin sanotusti, että ei silloin, pitää vähän joustaa asioissa. Mutta katsotaan, mitä nyt pitää vähän tehdä uudet sotasuunnitelmat tähän meikäläisen reenaamiseen. Tai reenaamishommat on selvillä, minkälaisilla ohjelmilla reenattaa, mutta niin kuin se, että minkälaisella ruokajutulla tästä lähdetään jatkamaan tämän dietin jälkeen. Nyt varmaan viikon vielä vähän niin kuin vielä semmoista kevytmuotoista diettiä. Sitten katsotaan vähän, että missä on. Veänkö sitten viikon vielä niin kuin kunnon dietin ja sitten kesällä teen semmoista ylläpitävää. Ja sitten talvella mennään mossan puolelle takaisin. Se on aika se leikki. Katsotaan viiliksen mukka. Nämä on semmoinen herkutteli, että mä tykkään syödä vähän kaikenlaista, niin kesällä pitää herkutella. Näin se on.